Tää koti mulla mainen. Mä elämästä laulan. Olen suomalainen. Upsiderin olohuonekeikka järjestetään tällä kertaa Lahdessa ja me ollaan lahtelaisen Virpin kodin edustalla. Ja Virpi halusi omaan olohuoneeseensa Cheekin esiintymään, mutta ennen kuin toi Suomen kovin rap-tähti saapuu tänne keikalle, niin mennään katsomaan, että missä kohtaa on Virpin keikkavalmistelut. Mua jännittää. Moi Virpi. Moi. Mä oon Elina. Virpi. Hauska tavata. Mä osallistuin tuohon olohuonekisaan heti kun mä näin, että siellä on Cheek yhtenä artistiehdokkaana. Mä tykkään Cheekistä tosi paljon ja ehdottomasti halusin, että saisin tänne meille hänet. Oikeastaan mä oon tässä koko viikon valmistellut, että vähän jotain viimeisiä ja sitten mä oon ihan herkutellut vaan tämän päivän ja fiilistellyt. Mä olin kauppareissulla ja puhelin soi ja mä vastasin siihen ja sieltä kuului, että sä olet Virpi voittanut. Ja mä mielessäni ajattelin, että niin voit tilata jonkun lehden vuosikerran puoleen hintaan. Meinasin jo avata suuni, niin sitten se jatkui se lause siellä, että oot osallistunut tämmöiseen Upsider-olohuonekisaan. Ja täytyy sanoa, että siinä vaiheessa mulla tipahti ostoskori käytävälle, että se oli ihan semmoinen mukava yllätys kyllä. Mun kaverit on tuolla ihan niin kuin täpinöissään ja ne tuskin malttaa odottaa, että tosi innoissaan kaikki. Mä lähdin mukaan tähän Upsider-keissiin, kun koko ajan kierretään hirveällä tahdilla ja sitten kun vaikka se on aina hienoa, niin sitten kuitenkin sellainen vaihtelu virkistää ja mä aistin, että tässä on sellaisia kivoja erilaisia kokemuksia, mitä ei niin kuin ihan siitä normaalista kiertämisestä saa. Että tästä tulee jotenkin niin kuin erilainen fiilis sen niin kuin normirundaamisen niin kuin lisäksi. Toivon, että kaikilla on tosi sellainen rento meininki ja että tämä on niin kuin semmoinen rento keikka, ettei olisi mitään sellaisia jännityksiä. Isommat keikat, niin sun täytyy niinku päättää, että sä vedät tämän jutun näin. Tää kestää tämän tunnin ja mä teen sen näin ja hoidan sen. Mutta tässä sun täytyy niinku olla enemmän vielä niinku kanssakäymisissä jengin kanssa. Jositella voi mun takas ei sitä saada. Ei korjaudu, teipinä haavat. Teinistä saakka oma reikissä palkkaa. Silti päälle miettii kuka peistä stalkkaa. Herra ei mikään nappaa. Tarrannon neitiä leikillä pakkaa. Anna näiden mallin nimen käytä mua hyväkseen. Ne voi päästä mun sänkkyyn, mut ei sydämeen. Ei, sorry. Ei mikään mulle riitä, mulle ei. Mitä tästä voisi sanoa? Ihan mieletön fiilis tuolla keikalla. Tuntuu vaan puolesvälissä, että apua, me halutaan loppua. Mulle riittää aina se, että ihmiset hymyilee, että mä näen, että niillä on kivaa ja että ne nauttii. Toki niin kuin yleisesti keikalla se osallistuminen on niin isossa osassa, mutta tässä se vaan, että mä näen, että ihmisillä on kivaa, missä se riittää. Mikä tunnelma tänään? Hei, kiva olla täällä teidän kanssa. Itsellekin hieno fiilis. Me ei ikinä soiteta tot musaa sillä lailla kuin jostain kotistereoista. Et kyllä se, tähän juttuun kuuluu se, että se paukkuu kans, niin se on silleen, että se koko rappuraikaa sen. Ruti on kuivaa, pukit on märkää, pukit on vapaa ja yksin pukit on härnää. Otat syntynyt hellestä, tiedottaa jo. Syödä sen niin kuin kaikki mutkin. Nam! Helmi, kaura, manna, ohra, riisi, ruisvehnää. Kaikki menee. Pistipuuro on musta kyl vähän äklöä. Mut jos laittaa tarpeeksi sokruu, niin kyl sekin menee. Nam, na nam, nam, nam. Nam, nami, nami, nam. Syön puuroa, älä häiritse mua. Nam, na nam, nam.
säkin varmaan haluut puuroa. Mennä pois, kyl säkin varmaan haluut puuroa. Ruudenbergin poikkikadulla silmää. Te ammuitte. En oo ampunut, mutta... No mun joku tästä kööristä. Kannattaa mennä ensisijassa ensihoitoon. Ensihoito. Nyt otetaan kuvia, selvitetään sosiaalisessa mediassa, että saadaan näytettyä millaisia vitu fasisteita olette jokainen. Se on niinku se eka homma. Se ensimmäisen vastaus, niin tuolta pääsee pois alueelta. Joo, mutta te aletaan ampua rauhaomaisia mielenosoittajia silmään. Jos sanotaan, että ei mitään natsikulkua, että ruvetaan ampua ihmisiä silmään, niin silloin lähdetään mun mielestä vaarallisille vesille. Te olette vittua tosta työstä saa. Mä ymmärrän, että idoli on sademies, mä ymmärrän, että on pakkaleen ja muuta, mutta ei kamoa, yrittäkää nyt ajatella saatana omalla päällänne. Ampu silmään vittu. Joo, tuo poikki kadulla. Tästä tulee Ilta-Sanomat. Joo, eikö se on vittu levitetään vaan, että nähdään mitä fasistinen poliisi tekee. No mä voin soittaa nyt heti itse asiassa, että ne ampukaskaan noin sanoi mulle äsken, soittaa lisää. Tänään vuorossa pitkään odotettu spesiaalivieraalla, parisuuden tohtori ja vieraana tohtori Olli. Hyvät naiset ja herrat, tästä tulee todella hauska. Ne, jotka ei tiedä, mitä parisuhdetohtori on, niin se on sitä, että mulle laitetaan Snapissa tarinoita keksityillä nimillä omista parisuhteista. Minä ja mun tällä kertaa kollega käydään niitä läpi ja annetaan vinkkejä parhaamme mukaan. Let's go! Mulla on juttu yhden jätkän kaa ja ollaan nuoltukin pari kertaa. Mitäköhän ne on nuolla? Kommentoi mun IG-kuvaa babe, sydän. Mut ei silti jotenkin saa selvää, että ollaanko enemmän kuin pelkkää säätöä. Osaaks auttaa, miten voisin tietää, mitä pitäisi tehdä, että kehtaanko suoraan kysyä, koska sit jos onkin vaan playannut mun kanssa, kun en hirveästi viesteillä kerkeä ikin jutella ja harvoin kerkeä edes nähdä tai muuta semmoista. Mut sitten kun voi, niin se on kyllä aina se, joka sitä näkemistä ehdottaakin. Niin, että se haluaa nähdä sua, joo. Okei. Tää on selvä juttu. Niin on. Olli voi ottaa tästä pallon, kopin tästä näin. Kerro mitä pitää tehdä, että saa selville. Siis mulla oli yksi eksä, joka teki kans ihan samaa. Mutta leikin vaikeasti tavoiteltavaa. Sillä sä saat se. Nyt otat heti tosta 5 äijää ja nuolet niitten kanssa, että se neessä. Joo, siis mennäänpä seuraamaan. Hei, on 17-vuotias poika, mulla on ongelma. Mullakin on paljon ongelmia. Olliakin on yksi ongelma. Mun olla sun ongelma. Erosin kuukausia sitten pitkästä suhteesta. Oh boy. Mulla on nyt uusi tyttöystävä, menee hyvin, mutta haluaisin olla mun eksän välissä. Klassi. Mulla ja mun eksällä on yhteisiä kavereita ja siksi olisi tosi kiva, jos voisin olla sen kaveri. Mitä tehdä? Pitäisikö ottaa yhteyttä siihen kaveri, eksään? kyllä mä tiedän mitä sä duunaat. Ei pitäisi ottaa yhteyttä. Pitää mennä eteenpäin. Siis niinku ei. Nyt eksille morjesta vaan. Ei. Kyllä, mut välillä kansi aina käydä moikkailee. Siis mä ja Timo erottiin joku 1 kuukausi sitten. Mulla on edelleen sitä ikävä. Ollaan palattu yhteen ennen tätä lopullista eroa 3 kertaa. Syyt on aina ollut pieni, jonka takia se onkin aina jättänyt mut. Miten saan Timon kateelliseksi ja haluamaan mut takas? Mä tiedän, että Olli sanoisi, että muita miehiä, mutta se vastaus ei löydy ympäristöstä tällä kertaa. Katsos, lapseni vastaus tähän kysymykseen löytyy isiltä. Siis sisältä. Sun pitää löytää sisäinen rauha ja kehittää itseäsi persoonana ja ulkoisesti myös. Nyt täällä on alkamassa Yleäks iltapäivän JVG pikkujouluissa tämmönen vähän tämmönen improvisoitu hetki. Seuraava vaihe. Mitä tapahtuu, Ville Kalle? Jokaisissa hyvissä räppibileissä pitää heittää aina pienet freestylit ja meillä on täällä 2 todella lupaavaa nuorta nälkästä MC:tä. Mikael Gabriel, pidetään vähän. Ja sitten on Knistanin valmentaja Kevin Tandu. Bum. No niin. Nyt meitsi vähän rupee tässä beatboxaa. Pistätkö taustat? Joo, ja ruvetaan räppää jätkät. Kumpi aloittaa? Kevin. Nuorempi aloittaa. No niin, onks Saanko Ville mä vähän Kalle kovemmalle nää kuulokkeet? Noniin. Onks tää hyvä? Tää on hyvä, mun on pakko Salle kyhä. Mä en aio tänään, nyt on maanantai, mä haluun mennä ryypää. KMDOB homma etenee, eikä mun tarvii mitä sulle selittelee. Kevin fuckit sisä, voit lähteä vaan mene, sä oot spede. Mä oon motherfucking real nigga. Mä voin jatkaa, vielä on pitkä matka. Mä en oo syönyt pitkään, mä tarvin safkaa. Kysyt sä onks mulla lafkaa? Kevin vakit siin, Villikin välkällä on mun vaija. Jälli ei saja, perässä aina maja. Jinka eli teille liiga papukajat.
Komeeta. Hyvä Kevin. Ja sit on Miklu vuoro, No niin. Aina mä otan huikan nopea tästä. Toi Kevin veti niin kovat, että mä oon vähän munkin on pakko ottaa huikka, kun tää beatboxaaminen on niin rankkaa. Sä oot Ville Kalle aika hyvä. Äijä vetää kyllä tosi hyvää biittiä. Pystyt sä vetämään ton sama? Todellakin. Mennään vaan. Y-K. Oho, sormen tulee vähän mikkiin kovan. Hyvä Ville, vähän kovempaa. Joo. Mennään vaan veli. Joo, no mitä freestyle tulee, jengi sanoo, et mulla ei oo skillsejä, mut mun takis on fuckisti pinssejä. Mä oon luutnantti, kersati ja marshalkaa, enkä oo asunut ikin Vantaalla. Mä oon tullut stadilainen alusta asti, ja kyllä sä tiedät kenet löytyy nykyään Baxi ja Mantsi. Voidaan ottaa märän kaa, kyllä sä tiedät et kun Miklu hämää vaan ja tulee längeistä, vetää yläpeltiin. Tiedät et hei, mitä tehtiin, ja kyllä mä keksin tähän parempi riimejä, tehnyt niin vitusti näit vitu biisejä, siksi nää on niin siistejä. Otetaan easy, kyllä sä tiedät et kuka on polttanut easy. Ota riimeitä. Onks siis loppuiko se freestyle siihen vai? Ei toinen rundi. Toinen rundi. Come on! Noniin Kevin, rotsi pois. Hyvä ja päästään lähtee. Mulla on ikirutti. Noniin. Kevin, oot sä Kaikki valmis? tietää. Kaikki tiet vie Roomaan, muista Kevin. Sit lähtee. Eli kaikki mitä ei tullut vielä alussa. Sit lähtee. Yeah. Kaikki tiet vie Rooma, bro ei saa heida, frendei en feida, älä jao skeida, pidä pääki, huda bläfi, muun löyty swagi, sun mimmi sheika ääsi, Kevin vakitsi, eikä sale kohta käsi, jäbä pidä pääki, mä en mene mäki, mut mäkki on mun veli, elämä on fucking peli, jengi vitu seliteli, mataveli, Mataveli dropattu! Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä? Vetääkö Miklu vielä? Ehkä mun on pakko. Noniin. Toi oli ihan hullu toi Kevin nyt. Äijä siunaa tän freestyle-session vielä. Vikat lähtee. Joo. Noniin. Joo, check it out. Nyt lähtee. Joo. Checki. No tässä on mikissä heti toinen makaveli. Ja Miklu on se, joka tänä vuonna rahaa teki, mutten silti heitä mitään paskaa. Kyllä sä tiedät, et Miklukin tarvii vähän safkaa, on alle 60 kiloa ja kattoo vähän vinoa. Ja silloin kun heitterit puhuu, Miklu laittaa pinoa. Älä turhaa ja murhaa, koska mä en oo tehnyt ikin tätä turhaa. Vaan mä vedän vaan vieläkin ja oon sielläkin, missä sä et oo ikin ollut pidemmälläkin. Kun kukaan muukaan, no kuka muu muka, et sä tiedä, koska mä en tätä luukuta. Mä vedän vielä lisää ja vedän vielä sisään. Ja onks kukaan ikin tavannut mun isä? No ei, koska mulle ei löydy sellaista. Mä oon syntynyt hellasta.